Mä oon Late Honkola ja tämä on Ibanez RGMS 8. RGMS 8 on Ibanezin RG-sarjan halvin 8-kielinen multiskaalan kitara. Tästä on olemassa myös 7-kielinen versio, joka kantaa nimeä RGMS 7. Eli kitara on muuten täysin sama, ainoastaan sillä erotuksella, että se on 7-kielinen, kun tämä on 8-kielinen. Tosiaan multiskaalainen kitara, tai niin sanottu fanfret-kitara, sillä tarkoitetaan sitä, niin kuin näkee, tässä on nauhat tollain hassusti pinossa, niin skaala on tällä matalilla kielillä pidempi kuin täällä korkealla kielillä. Ja mitä tällä NS-multiskaalalla saadaan aikaiseksi, niin on se, että jokaisella kielillä on se optimaalinen kielen jännitys. Tosiaan tämän kitaran skaala lähtee 25,5 tuumasta 27,26 tuumaan. Tosiaan, mitä speksejä? Elikkä runko on nyötohja, otelauta on jatopaa, jumponauhat, Arrau 8 mikit, ajavat kyllä asiansa cleanessä varsinkin, mutta tiettyä tiukkuutta low-mitissä saisi olla minun mielestä. 1 volume, 1 tone, 5 tie mikin valitsin. Ibanezin omat virittimet, erittäin pätevät, ajavat asiansa. Monorail talla, eli jokaisella kielellä on oma tallansa. Eli sillä saadaan kokonaan poistettua tallan resonanssi, eli kun soitat jotain kieltä, se resonoi johonkin toiseen kieleen. Eli se tekee kitarasoundista vielä erottelevampaa.
tosiaan, miksi hankin 8-kielisen kitaran? No, kuten jotkut meikäläisen kanavaa seuranneista tietää, mulla on ollut 8-kielinen kitara aikoinaan. Ja myin vanhan Schecter C8 Blackjack ATX:n pois, koska mulla ei ollut sillä enää tarvetta. Winterin Selmin aikoinaan soitin paljon niin 8-kielisellä kitaralla. Mutta siinäkin me vaihdettiin sitten käytännössä pelkkiin seiskoihin, ei tarvittu sitä 8 kieltä. Niin myin kitaran pois. Mutta nyt sitten kollektivistissa, kun on tullut tarve tosiaan soittaa Fississä, ja mullahan nyt on ollut toi Ibanezin Iron Label RGI XL7, baritoni 7. Jotenkin tuntuu, että se on vaan silti vajavainen, että kyllä sen pitää olla 8-kielinen. Ja tällainen pisti levytukusta silmään, niin päättelin, että annanpa mahdollisuuden. Kävin levytukussa tosiaan kokeilemassa tuollaista multiskaalaista 7-kielistä Iron Labelia. Se tuntui yllättävän luonnolliselta, niin ajattelin, että no ehkä minä opin soittamaan sitten 8-kielistäkin multiskaalasta. No multiskaalainen kitarahan on sellainen, että sitä kannattaa ehdottomasti käydä kokeilemassa. Ei kannata ehkä ostaa ihan suoraan. Se on hämmentävää ensin katsoa, että mitenkä ne nauhat menee. Ja mun on pakko myöntää, että itselläkin esimerkiksi sointuotteet kaikki niin vaati totuttelua. Totta kai normaalissa soittamisessa ei se tunnu riffittelyssä, mutta soinnuissa siinä voi tulla semmosia pieniä mindfuck-hetkiä. Tosiaan RGMS 8 erittäin pätevä suorastaan hintaisekseen kitaraksi. Suosittelen ehdottomasti aloittelijoille, semmonen joka haluaa kokeilla mitä se multiskaala tuntuu. Ja Ibanezhan on siitä hyvä. Oikeastaan kaikki Ibanezit 7-8 kieliset siitä, että kaula on ohut, se on helppo ja nopea soittaa. Varsinkin, no, tuollakin kun tuppaa olemaan aika lyhyet sormet, niin Ibanez on itsellekin erittäin hyvä. Mutta tosiaan, siinä kaikki tällä kertaa. Kiitos kun tsekkasit videon. Me nähdään ensi kerralla. Se on moro.